Hei, hei, varmaan vähän vähempikin suriseminen riittää, ihmiset kattoo. Kai ne nyt kattoo muutenkin, Ismohan on mehiläinen. Hei jätkät, nää on mun polttari, tämä surisen ja pörisen just niin paljon kuin mä haluan. No niin jätäkkä, mees myyntihommiin. Mielelläni. Terve! Mä oon Ismo Mehiläinen ja mä teen sulle sun elämäs tarjouksen. Tässä on mulla mesi, joka on makeempaa kuin vesi. Tätä kun sä nautit, niin lähtee sulta kaikki taudit. Niin nää taudit tässä niin on vähän niinku semmonen kuvainnollinen juttu. Euron tai kaksi kun mulle annat, niin avustuksen mun avio kassaani kannat. Oi kiitoksia! Kiitoksia oikein paljon! Hei, kunnit näittekö te? Mähän on oikein tällainen tehohyönteinen! Seppo soitti just. Lähetti terveisiä. Aha. Kiitoksia, kiitoksia. Kai sä muistit sanoa Sepolle, että mä oon pistämätön pistiäinen. Mikä? Ismo sai just myytyä eka purnukai. Kato, kato. No niin. Meis jatkaa hommia, että saadaan kalirahat kasaan. Ismohan näyttää oikein nauttimalta.